Tervehdys arvoisat kastijat, katsojat. Testataan nyt tää Lidlin marmorikakku, eli tää on tämmönen valmiiksi vuossa ja laitetaan tonne uuniin ja 180 astetta ja 50 minuuttia. Eli tää on tämmönen sisältö tästä, että täytyy taikina tosta kuoresta kaapiin. Joo, eli tän nyt tästä kaavin tohon ja uuni odottaa lämpeämistä, niin testataan tääkin. Joo, siellä on kakku jo pullistunut uunissa, että se on ollut nyt, no 6 minuuttia vielä pitäisi olla, mutta se on jo ottanut vähän nousua tuolla uunissa. Kohta päästään maistelemaan, että ehkä kannattaa pitää vähän kantaa jäähtyä, ettei polta näppejä eikä suuta. No niin, nyt tässä on paakkelsi sitten, kupista on vielä aika kuumaa, mutta tosiaan toi oli näköjään tuolla, kun kaupassa on liikkunut toi taikinani vähän toiselta puolen tummahko. Ja tää on kyllä täysin ohjeen mukaan sitten paistettu. Kahvia päälle. Onhan tää suomalaisen maku hieman erilaista kuin itse tehty. Mutta ei tää pöllömpää. Tää voi olla vielä parempaa, kun tää vähän jäähtyy. Tää on nyt aika lämmin vielä. Oikeastaan aika kohtuullista. Hieman makeita kyllä meikäläisen makuun. Mä annan tälle pisteelle. Tietysti kun mä oon itse tehnyt sokeripohjia, niin no enemmän mun makuun, niin mä annan tälle 3/5, mutta kyllä tää ihan syötävää on.